merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin Jaal. Vieressä seisoo Helsingissä syntynyt, mutta hieman turkulaista taustaakin omaava Juri Kinnunen. Juri, oot pelannut hyviä minuutteja pitkin kautta molemmissa laidoissa, niin kommentteja vähän koko kaudesta tähän asti ja kumpi puoli on mieluisimpi miehelle? Joo, mitä mä sen aloittaisin? Aika vaikea kausi on ollut niin kuin kokonaisuudessa. Että hyvä talvi oli meiltä, mutta sitten kausi alkoi, niin sitten mä en tiedä, mitä jotain siinä vaan tapahtui. Ja me ollaan tehty joka päivä se työtä sen eteen, ettei se näyttäisi välillä niin kauhealta, mitä se on ollut kentälläkin. Mutta kyllä siinä on töitä ja se oli alkukaudesta oli hyviä pelejä, mutta me ei saatu tuloksia ja sitten se vähän notkahti vielä pahemmin siinä, että ei saatu oikein niitä niinku balanssista meidän pelaamista, mutta nyt musta tuntuu, kun Jani tuli tuohon noin, niin nyt on niinku kaikki auki, että me voidaan voittaa oikeastaan ihan mikä peli tahansa, että nyt on niinku jotain, siinä on järkeäkin siinä meidän harjoittelussa ja pelaamisessa muutenkin ja niin. Kyllä mä siellä vasemmalla enemmän, mä oon pelannut eniten niin kuin kausia niin kuin siellä. Et kyllä se on tullut luonnollisemmaksi mulle pelata vasemmalla puolella. Eli vasen laita on se mieluisempi kuitenkin. Kyllä. Perjantaina sitten kohti Helsinkiä ja HIFK siellä on vastassa iltamatsissa, niin minkälaisia ajatuksia HIFK noin niin kuin vastustajana herättää? No se on tosi niin kuin joukkue isolla jillä, että se on niinku tosi ne tekee tosi paljon hommia niinku joukkueena ja se on niitten ollut aina niinku niitten iso menestyksen avain siihen, että ne on pelannut Veikkausliigaa tässä 5 vuoden sisällä aika monta vuotta, niin ja sit siellä on se Study King, että on aika kova kannattaja porukka, niin sekin on niinku aika iso voimavara niinku niillä, että mutta en mä epäile yhtään, että me ei voitaisiin voittaa sitä peliä. Et kunhan pelataan omaa peliä ja tälleen, miten me ollaan nyt pelattu, niin, ja pidetään virheet minimissä, niin se on varmasti tosi hyvä peli. Itse kun on helsinkiläinen, niin siinä on ihan kiva mennä, että siellä on äiti ja mummo ja noi tulee katsoa, niin se on ihan kiva mennä sinne. Tosiaan vähän turkulaista taustaa, vaikka helsinkiläinen ootkin, eli Tepsissä pelannut. Nyt tämmöinen hyvin helppo ja yksinkertainen kysymys. Aurajoki vai Suntti ja perustelut päälle? Nyt on tosi vaikea. Ne on molemmat saman värisiä ainakin. Et se on niinku, ehkä jos tuossa olisi jokilaivoa tuossa Suntissa, niin sitten Suntti olisi hienompi. Mutta kyllä se Aurajoki vielä vähän niinku, kun se on vähän isompi, että siihen pystyy mennä ihan veneelläkin. Mutta ei Suntis mitään pahaa. Et se on ihan kiva tuossa noin nähtävyys. Okei, kiitos haastattelusta. Vieressä seisoo päävalmentaja Jani Uotinen ja harjoitukset on juuri kipparihallissa päättyneet, niin minkä takia kipparihallissa reenit? No joo, valittiin, eli Santahan tekonurmi tuossa vieressä, niin tultiin siihen tulokseen, että kipparihallin alusta on pikkasen parempi ja mukavampi pelaajille, niin ollaan tämä viikko nyt täällä ja seuraava pelihän on Helsingissä tosiaan tekonurmikentällä, niin totutellaan uuteen pelialustaan taas. Kerro hieman valmentajan rutiineista ja normaali työpäivästä meille katsojille. No joo, aamulla aloitetaan siinä 8 jälkeen yleensä aina täällä pukukopilla valmiina ja sit suunnittelee päivän harjoitukset tietysti sen mukaan, että kuinka monta pelaajaa on paikalla ja sit vedetään harjoitus ja sit katsellaan vähän videolta, että miten harjoitus meni ja pitkälti se on sitä niin kuin koko ajan jonkunlaista suunnittelua ja tietysti myös pelaajien arviointi, että miten pelaajat harjoituksissa toimii ja sitten tietysti myös vastustaja pitäisi kautata ja omaa peliä pitää katsella uudelleen ja kyllä siihen viikkoon tehtäviä aika paljon mahtuu. Minkälainen teidän työnjako Kalliokosken Nikon kanssa? No nyt on silleen tehty, että Niko on tähän alkuun keskittynyt tietysti erikoistilanne pelaamiseen ja sitten myös hänen niin kuin päähuomio tulevan vastustajan skauttaamisessa ja mä olen sitten keskittynyt enemmän tähän meidän omaa pelitapaa ja omaa pelaamiseen. Lahdesta jäi käteen tasan 0 pistettä ja peli pikkusen vaikutti kurittomalta. Minkälaiset ajatukset, päällimmäiset ajatukset siitä Lahden keikasta? No ensimmäinen jakso mun mielestä meiltä oli pelillisesti, oli suunniteltukin, että oltiin pelissä hyvin mukana ja toinen jakso sitten meni tietysti sellaiseksi taisteluksi, että
että puolustettiin ja tehtiin sitäkin sitä nyt ehkä yhtä nukahduslukuun ottamatta tosi hyvin, että tota, ei siitä nyt niin negatiiviset ajatukset, totta kai niin kuin tulos on aina tärkein asia ja sitä me ei saatu pistettäkään sieltä, niin tehtiin pitkä reissu ilman palkintoa, mutta tota, ei sille työ jatkuu ja nyt ollaan alkuviikko taas treenattu ja ollaan käännetty kyllä katseet jo sinne IFK-matsiin. Siinä oli aikamoinen korttirumpa siinä Lahden pelissä, niin varmaan joitakin pelaajia puuttuu kokoonpanosta perjantaina. Ketkä eivät siis saa pelata? No niin, eli Telli Sase on pois ja sitten Henrik Helmke on pelikiellon takia perjantailta pois. HIFK-peli on siis perjantaina 9.8. kello 18.30 Telijat 5G-areenalla, niin miten Helsingistä kairataan 3 pistettä matkaa? No joo, mä oon aikaisemmin sanonut, että meidän pitää toimia joukkueena ja kyllä me joukkueena se saadaan se hyvä tulos tai hyvä pelisuoritus myös. Ja jos me saadaan ehjä kokonainen 90 minuuttia ja pelataan oikeasti joukkueena ja kaikki tekee töitä joukkueen eteen, niin mä olen ihan varma, että se on se taas niin kuin meille se mahdollisuus niitä pisteet saada lisää. Kiitoksia Jani Juuttinen haastattelusta ja jos et pääse perjantaina paikan päälle Helsinkiin, niin ottelun voit toki katsoa Ruutu Plus-palvelusta.